Yli 450 ottelua NHL:ssä pelannut Sean Bates luisteli tänään Helsingin IFK:n aamuharjoitusten yhteydessä muutaman ylimääräisen kierroksen. Joulukuussa lonkkaleikkauksen läpikäynyt Bates pelasi viime kaudella ainoastaan 5 ottelua, eikä ole vielä lähelläkään huippukuntoaan. Actually, it's been going well. I was getting back in the States, but not as hard as this with the team. So it's a little bit tough right now, but we'll get through it. When do you think you will be able to play? I think what we're looking at is after the break they have coming up from the 2nd to the 12th, so we'll see from there. NHL-urallaan Boston Bruinsia ja New York Islandersia edustanut Bates on IFK:ssa aluksi kuukauden koeajalla. Miksi ihmeessä IFK ylipäänsä testaa keskenkuntoista sentteriä, joka pelasi parhaan kautensa 6 vuotta sitten? Sean Bates on erittäin hyvä pelaaja ja meille tuli mahdollisuus tarkastaa hänen kuntoon ja hän suostui tulemaan tänne kuukauden tryoutille, niin kyllä me päätettiin käyttää tämä tilaisuus hyväksi. Että jos ei koeta, ei voi voittaa. Voitettavaa IFK:lla totisesti on. Kari Jalosen miehistö on pudonnut SM-liigassa 3. viimeiseksi ja joukkueen hyökkäyspeli on ollut lähes olematonta. Esimerkiksi eilisessä 0-3 tappiossa Kalpaa vastaan IFK sai ainoastaan 13 laukausta kohti kuopiolaismaalia. Että varsinkin 2 viimeistä peliä, niin meillä ei lainkaan ollut hyökkäyspeliä pelissä mukana. Että täytyy saada se peli sillä tavalla kuosiin, että me puolustetaan vahvasti ja sitä kautta sitten saadaan se kivijalka sille hyökkäyspelille. Se on selvä, että kyllä tilanne vakavasti ollaan seurassa otettu ja joukkueen kanssa, että me ollaan asioita puitu ja huomenna on mahdollisuus Jokereita vastaan näyttää parempaa ilmettä.